Ääniharjoituksilla on monta tarkoitusta. Niillä voi lämmitellä ja hoitaa ääntä. Samalla on tarkoitus etsiä vaivatonta äänentuottotapaa ja kehittää ääntä. Jo muutaman minuutin harjoittelulla voit kokea äänentuoton helpottuvan ja äänen soinnin parantuvan. Ääniharjoituksilla kannattaa lämmitellä ääntä ennen puhumis- tai laulamistilanteita. Tämä parantaa äänen suorituskykyä. Ääniharjoituksia on monenlaisia Videossa esittelemme tavallisimpia niistä. Kaikki harjoitukset eivät sovi kaikille. Löydät itsellesi sopivimmat parhaiten puheterapeutin opastuksella. Noudata harjoitusten tekemisessä puheterapeuttisi antamia ohjeita. Tee harjoituksia äänielimistöäsi tunnustellen. Mikään ei saa tuntua epämiellyttävältä. Harjoituksia tehdessäsi seisot tai istu hyvässä asennossa selkä suorana ja niska pitkänä. Voit tehdä harjoituksia reilulla äänellä, ei kuitenkaan huutain. Älä tee harjoituksia akuutin hengitystieinfektion aikana. Tällöin parasta on äänilepo ja kurkun kostutus. Nämä ääniharjoitusvideot on tehty antamaan mallia äänen harjoittamisesta ja tukemaan oman äänen harjoittelua kotona. Videolla terapeutti esittää malliksi harjoitteen ja jättää sen jälkeen tauon, jonka aikana sinä itse voit matkia ääniharjoitusta. Videoharjoitukset ovat melko lyhyitä, mutta samaa harjoitetta voi tehdä useampaan kertaan, mikäli aikaa ja tarvetta on. Jokapäiväinen harjoittelu auttaa hoitamaan ja kehittämään ääntä.